saanut sitten enemmän rahaa? No siis varmaan. Nyt sä tavallaan osaat kaiken. Sä osaat kaiken mitä ala-asteen strippikurssille. Tuleeko musta nyt taas mies? Tuleeko musta nainen? Susta tulee hän. Älä mieti sukupuolta. Okay. On vain tanssi ja sinä. Ja vaatteita ei kohta ole. Mä luulen, että mä oon nyt nähnyt ihan tarpeeksi ja mä en voi vaan katsoa sua enää silmiin. Mä menen tästä nyt suoraan The Boilille ja aloitan siellä ensimmäisen kerran. Kiitos sulle kaikesta, sait tosi ihana. Soitellaan tai jotain. Soile, kyllä. Joo, siinä oli otoksia elävästä paineen alasten strippikoulusta.